SmartPipe System on ekologinen ja innovatiivinen putkisto-, viemäri- ja jätevesiasioiden yhteistyökumppani. Tänä päivänä yhä useammissa kiinteistöissä törmätään ongelmiin putkistossa niin tukosten kuin hajuhaittojenkin muodossa, ja se oikeasti aiheutuu siitä, että ihan jokapäiväinen elämä tai näiden vesijärjestelmien käyttö aiheuttaa näitä ongelmia. Esimerkiksi ihan ruoan valmistus, näiden valmistusastioiden ja tiskien huuhtelu, suihkussa käyminen, jolloin irtoaa hiuksia, tai sitten jopa ihan vessapaperin vetäminen WC-pöntöstä, niin kaikki nämä kerryttävät sitä materiaalia sinne putken sisälle. SmartPipe-systeemin palvelukonsepti perustuu siihen, että näitä ongelmia ehkäistään ennalta. Ja tämä projekti menee niin, että ensin me kartoitamme putkiston kunnon, tiedämme mitä siellä tapahtuu. Sen jälkeen me asennamme sinne automaattisen annostelulaitteen, jolla pumpataan BL20 mikrobiliuosta sinne viemäriin. Ja tämä liuos pitää sisällään ei-patogeenisia, tauteja aiheuttamattomia mikrobeita, jotka sitten orgaanisesti ja ekologisesti syövät puhtaaksi sen putken sisältä päin. Ja kun näin tapahtuu, niin silloin näitä tukos- tai hajuhaittoja ei pääse syntymään, koska viemäri vetää niin kuin se pitääkin. Tämän projektin seurauksena viemäriputkiston, siihen liittyvien laitteistoiden, säiliöiden, pumppaamoiden, rasvanerotuskaivojen, niiden kunto paranee, joten myöskin niiden elinkaari pitenee merkittävästi. Ja sehän tarkoittaa sitä, että mahdolliset korjauskustannukset alenevat merkittävällä tavalla. Ja kun viemäriputkisto pysyy puhtaana, niin sehän tarkoittaa sitä, että ympäristöpäästöt ja jätevesihaitat pienenevät merkittävästi, jolloin päästään myöskin ekologisuudessa hyvälle tasolle. SmartPipe System on kiinteistöjen kustannuksia säästävä ekoteko.